William. Hello. Mä etteikö mekään nimipäivistä. PKN. Yeah, PKN. And may I ask you, you were in the documentary, The Punk Syndrome. Did that really change your life or career in any way? Muuttiko tää olette siinä kova sikka juttu dokumentissa, niin muuttiko se teidän elämää? Muutti. Yes, it did. It changed it a lot. Was it strange to suddenly be famous? Oliko outoa olla yhtäkkiä julkis? Kun minä olen ollut TV-julkku, että kyllä tämä aivan hyvin menee. Yeah, he says that he is a TV celebrity now, but it goes well. And what's it like to be a favorite to win Eurovision? Miltä tuntuu olla suosikki voittamaan Euroviisut? No, se takia, kun me ollaan, Pertti alusi kauheasti Euroviisuun ja sitten Pertti Kurikkana. Sitten oli Songina siinä kaapelitettänä Panavihi ja sitten siinä puhuttiin siitä uuden musiikin kilpailusta ja miten kuvattiin musavideo ja sitten Tomi Kaskinen mokkafilmit sinne englantiin kuvaamaan sitä musavideoa ja se meni aivan nappiin ja siihen sitten me tultiin tänne. So he was actually telling about how they ended up in the competition. So it was Pertti, the guitarist, who had the idea. He's a big Eurovision fan. And they decided to go, and then they went to shoot a music video in England when they had the tour in England in December. So they shot the music video there for Aina Mun Pitää, and now they are here. And finally, do you think Europe is ready for a punk from PKN? Onko Eurooppa valmis punkille, punk-musiikille? Tämä punk-musiikki on aivan hyvä. He says that this punk music is all right. It's Tony from Pertti Kurikan Nimipäivät. Thank you so much. Kiitos. Thank you. Good luck.